Tervetuloa. Tällä videolla käydään läpi ihan noita Arduinon perusteita, eli esitellään vähän siitä, mikä tämä tämmöinen lankku oikein on ja miten sitä tulisi käyttää. Tämä on siis Arduino, se on pieni tietokone, johon voi liittää erilaisia elektronisia komponentteja ja sitten me voidaan laittaa ne toimimaan keskenään halutulla tavalla syöttäen tänne joku ohjelma. Ja tämä musta mötikkä tässä on Arduinon pääyksikkö, eli siellä tapahtuu tämä niin kuin ohjelmointi ja sinne se ohjelma syötetään. Eli tämä on tavallaan tietokone. Sitten täällä on tämmöisiä pieniä koloja, mihin voi liittää niitä komponentteja. Ylhäällä on digitaaliset portit ja alhaalla sitten analogiset portit täällä. Digitaalisia portteja on yhteensä 14 kappaletta. Ne on täällä merkattuna numeroilla 0-13. Ja näihin voi siis kytkeä esimerkiksi painonapin. Se tapahtuisi näin, että laittaisi tuohon vaikka porttiin 9 piuha. Ja kytkettäisiin sen jälkeen painonappi tuohon koekytkentälevyyn. Ja kytkettäisiin tämä piuha tuohon painonapin toisen jalankaan samalle riville. Näin, nyt ne on yhteydessä toisiinsa. Ja toi toinen jalka pitäisi kytkeäkin sitten maahan, niin virtapiiri sulkeutuisi. Täältä digitaalisesta portista siis tulee jännite painonapille. Sieltä saa tietyn määrän jännitettä. Näin me tehdään se suljettu virtapiiri, että aina periaatteessa toinen napa menee jännitteeseen ja sitten toinen maahan. Ja painonappi on digitaalinen, siitä tulee siis vain kaksi tilaa päälle tai pois. Niin täällä on kuitenkin näitä tällaisella aaltosululla merkattuja portteja, niistä saa yhteensä 256 tilaa sen kahden sijaan, eli voidaan vilkuttaa vaikka lediä 256 eri voimakkuudella sen kahden sijaan, jos halutaan. Kytkemällä se johonkin näistä aaltoviivalla merkatuista porteista, joita on esimerkiksi toi 11, 10, 3, 5. Mitkä näkyy täällä. Sitten analogiset portit, ne on nämä A0-A5 täällä pohjalla. Voidaan laittaa sellaisenkin vaikka etäisyyssensori. Tässä tapauksessa tuohon porttiin A1. Noin. Nyt meillä on etäisyyssensori tuolla kiinni ja äsken tosiaan mainitsinkin, että noista digitaalisista porteista voi saada sen kaksi tilaa periaatteessa ja erikoistapauksessa sen 256 eri tilaa. Analogisista porteista täältä nyt tässä tapauksessa etäisyyssensorista tuleva jännite muutettaisiin arvoksi väliin 0-1024, eli sieltä tulee paljon tarkempaa signaalia, siksi sitä sanotaan analogiseksi. Näiden digitaalisten ja analogisten porttien lisäksi täällä on nämä maaportit, mistä puhuttiin jo äsken, ne on merkattu tällaisella valkoisella laatalla, GND eli ground lukee siellä. Löytyy myös täältä ylhäältä tuolta. Sitten on 5 volttia ja 3,3 volttia jännitteet. Niitä hyödynnetään usein näiden analogisten sensoreiden kanssa, esimerkiksi etäisyyssensorin tapauksessa, niin se kytkettäisiin vielä tuohon 5 voltin jännitteeseen erikseen. Näiden lisäksi täällä on tämä musta mötikkä vasemmassa alakulmassa, jota voi käytetään tuon paristonepparin kanssa. Jos me halutaan vaikka loppukurssista kytkeä Arduinoa ulkoinen jännite, eli esimerkiksi jos me tehdään robotti, jonka pitäisi pystyä liikkua ilman tuota USB-piuhaa, niin tämä on ihan hyvä kytkeä se, tai silloin täytyy kytkeä se tähän niinku paristoon, jolloin tämä paristo, se robotti voi niinku kantaa tätä virtalähdettä mukanaan, ja sitä ei tarvii, se ei ole niin sidottu mihinkään. Toi äsken mainittu USB-johto on myös jokaisessa Arduino-paketissa, ja se kytketään tähän, näin, ja tämä USB on siis se kanava tämän Arduino ja tietokoneen välillä, mitä noi kaikki ohjelmat sinne Arduinoon syötetään, ja USBn toinen pää kytketään sitten tietokoneeseen. Ja vielä noista digitaalisista porteista sen verran, että
portit 0 ja 1, jotka on merkattu täällä TX ja RX-kirjaimin, niin ne on varattu niin kuin tietokoneen ja Arduinon väliseen kommunikointiin, eli niihin ei kannata liittää mitään. Jos me liitetään vaikka LED jompaan kumpaan noista ja sitten yritetään siirtää Arduinolle semmoinen ohjelma, minkä pitäisi vilkuttaa sitä LEDiä, niin se ei välttämättä siirry sinne oikein, koska nämä portit on jo käytössä silloin sen LEDin kanssa. Joo, eipä tällä kertaa se enempää. Eli analogiset portit, digitaaliset portit, tämä keskusyksikkö, sitten paristolle paikka, USB-johdolle paikka. Niillä pääset ainakin alkuun.